Olitpa remontoimassa, ostamassa uutta kotia tai päivittämässä vanhoja koneita uusiin, meiltä ekspertiltä löydät Suomen laajemman valikoiman uutta kodinkonepakettia varten. Edustamme kaikkia suurimpia kodinkonemerkkejä, joiden valikoimasta löydämme varmasti juuri sinun tarpeisiisi sopivat koneet edullisilla pakettihinnoilla. Toimitamme valitsemanne kodinkoneet toiveittenne mukaisesti joko tehtaan suoratoimituksena tai oman kuljetus- ja asennuspalvelumme kautta. Ammattitaitoinen kuljetus- ja asennuspalvelumme tuo ja asentaa uudet koneet kotiinne ja viemme samalla tarvittaessa vanhat koneet pois. Tarjoamme myös mahdollisuuden maksaa kätevästi osissa ilman korkoja ja samalla saat tuotteellesi puolen vuoden ostoturvan. Tule vierailemaan hyvin palveleviin Expert-myymälöihin, joissa saat varmasti asiantuntevaa ja henkilökohtaista palvelua keittiöpaketteihin liittyen. Tervetuloa ostoksille!